No niin, moro kaikille, meikäläisen nimi on Jonttalaks ja terve. Tuloa uuden videopari. Torstaina jatkuu taas Lordi Arry-kirjan lukemista. Joo, aika pitkälle päästiin tämän viikonlopun myötä 100 sivulle. Ja torstaina jatkuu siitä sitten. Ja tuntui, että tämä kirja vähän ei loppua koko ajan. Että vähin käy. Joo, torstaina tulee ehkä 2 jaksoa, jos kerkeen tekemään, kun siinä on pieni ongelma. Aika on rajallinen. Ei välttämättä kerkeä tekemään, kun aika on rajallinen. No miksi se on rajallinen? No koska työpäivä. Jos mä en olisi töissä ollenkaan, niin mä tekisin näitä somevideoita tai YouTube-videoita ja pelistriimejä ja ihan mitä vaan tekisin, mutta joo. Mut onhan se nyt ja jees käynyt töissä moikkaamassa kavereita ja jenneitä ja vaikka ja mitä ja... Ja... Joo, ajattele. Näin verran. Sivua jo olen lukenut. Tän viikonlopun perjantaista täksi päiväksi. Eli siinä on jo luettu aika paljon. Mutta jos torstaina tulee 1 jakso, mutta perjantaina tuleekin 2 jaksoa, koska perjantaina on silloin aikaa. Ja lauantainakin tulee ehkä 2 jaksoa, koska silloinkin on aikaa. Ja niin, jos mä luen vaan ennen Ivanin keikkaa silloin lauantaina, ja sunnuntainakin sitten taas. Ja sitten on taas muutama päivän pause. Et kyllä nämä kirja saadaan joskus vielä valmiiksi. Tavoitteena tämä kirja on saada valmiiksi tämän vuoden aikana. Et tämän vuoden aikana on tavoitteena saada valmiiksi. Ja niin. Eikö tämä saada tänä vuonna valmiiksi? Toivottavasti saadaan. Vaikka tässä on niin paljon sivuja, niin se voi mennä muutama kuukautta ennen kuin saadaan. Mä voisin tehdä aina niin, että mä luen torstaista sunnuntaihin. Eli torstaina tulee aina 1 jakso ja perjantai, lauantai, sunnuntai aina tulee 2 jaksoa. Joo, eli 3 päivän putkeen. 3 päivän putkeen tosiaan luen aina sitten kirjaa. Ja se on sitten torstai, perjantai, lauantai, sunnuntai. Eiku, torstai, perjantai, lauantai, sunnuntai. 4 päivää. 4 päivää luetaan putkeen. Torstai, perjantai, lauantai, sunnuntai. Joo. Eikö 4 päivistä saa nämä jo melkein valmiiksi, jos nyt on 100 sivua luettu. Mut joo. Se on sitten moikka. Tilaa mun kanavaa.
huhtikuun kunniaksi. Että missä mitä videoita kun tilatte kanavan. Ja laita ilmoituskellon päälle. Joo.